Hyvät katsojat, tervetuloa seuraamme. Itäraportti on ohjelman nimi. Medialähetysjärjestö IRTV tekee laajaa medialähetystyötä maailman eri puolilla ja erityisesti on erikoistunut suurkaupunkimissioihin. Ja tänään muistelemme tässä ohjelman aikana jo tehtyjä missioita Aasian alueella, muun muassa Nepalissa ja Intiassa. Mutta ensiksi me kysymme, miksi lihakirveet heiluivat Jerusalemissa ja 4 rabbia menetti henkensä ollessaan rukoilemassa synagogassa. Ohjelman vieraana ovat toiminnanjohtaja Hannu Haukka ja apulaistoiminnanjohtaja Ari Talia. Kiitos. Tervetuloa ohjelmaan mukaan ja aloitetaan tästä ikävästä verilöylystä Jerusalemissa. Niin. Siellä 4 rabbia menetti henkensä ja moni muukin haavoittui. Hmm. Minkälaista ajatuksia, Hannu Haukka, sinulla on tämän asian suhteen? No tämä tietysti on ollut aika traaginen juttu ja se on ollut iso uutinen eri puolilla maailmaa. Sitä mä vähän ihmettelin, että tämä uutinen häipyi Ylen sivuilta ja Ylen uutista niin nopeasti, että ikään kuin olisi ollut joku hätä poistaa se sieltä, mutta kansainväliset suurjätit, uutisjätit, BBC:t ja CNN:t ovat vielä päivä ja 2 sen jälkeen pitäneet etusivuillaan tätä uutista uutisena. Sen verran merkittävä se on ollut, kun se on koskenut kokonaista juutalaista yhteiskuntaa, eli Israelin valtiota. Ja siellä sen uskonnollista johtoa ja sen uskonnollista johdosta on tapettu 4 miestä. Sen kärjestä voidaan sanoa rabbeja. Niin se on ollut iso uutinen, mutta täällä Suomessa sitten jostain syystä ollaan haluttu sivuttaa sen aika kevyesti. Se on ollut semmoinen silmiinpistävä juttu. Niin tuossa kansainvälisessä uutisoinnissa itsekin huomasin, puhuttiin paljon myöskin näiden uhrien kaksoiskansalaisuudesta. Mistä arvelet sen johtuvan? No se voi olla, että se kiinnosti sitten joitakin, että näillä rabbeilla oli sitten kaksoiskansalaisuus, joka on ihan luonnollista. On paljon juutalaisia, jotka ovat siirtyneet ja muuttaneet Israelin Yhdysvalloista ja USA on hyvin vahva juutalaisortodoksinen liike ja yhteisö, niin sieltä käsinhän rabbeja myöskin sitten tulee ja asettuu Israeliin ja palvelee myös Israelissa. No tuossa jossakin uutisessa huomasin, että Vatikaani ainakin on siis sen haarakonttori Jerusalemissa on tuominut tämän aika voimakkaasti. Minkälaista kannanottoa odottaisit Suomen hallitukselta tai päättäjiltä? No, kyllä mielestäni tässä olisi hyvä, että myöskin Suomen hallitus voisi ainakin myötätuntonsa ja valittelunsa esittää tässä asiassa. Silloin kun esitetään valitteluja siitä, että palestinalaisia kuolee, niin silloin myöskin tulisi myös nyt samalla tavalla reagoida tällaiseen uutiseen. Täytyy muistaa, että Israel on ainut demokraattinen valtio koko Lähi-idässä. Ja Israel on todella siis lähin maa poliittisesti länsimaita, Euroopan unionia ja muutenkin läntistä maailman kolkkoa. Ja näin ollen on hyvä, että me arvostamme, että Israel on tämmöinen vakauttava tekijä. Me olemme nähneet, mitä myöskin ääri-islamilaiset saavat aikaan, ja se ei ole suinkaan vakautta. Niin, se on ihan totta. Uskonrauhaa häirittiin todella törkeällä tavalla. Mikä arvet olevan motiivin taustalla? Nythän tässä on pyritty kaikenlaiseen rauhan prosessiin ja muuhun, mutta niin. Tämä tuskin sitä edistää. No joo, tämä on tietysti kostua ja se on aivan ymmärrettävää myös siltä osin, että monet, jotka ovat harmistuneet ja tuskistuneet siitä, että rauhan prosessi ei etene ja palestinalaisten asia niin kuin ei etene, niin siellä sitten on tartuttu tällaisiin keinoihin ja tämä on aivan selvästi kostoteko. Mennään nyt tähän varsinaiseen ohjelman aiheeseen. Ari Talia, Aasian missiot ovat olleet käynnissä. Parhaillaankin on Intiassa menossa sellainen, mutta tuossa alkujunossa lupasin katsojalle, että puhumme vähän muisteloista, milloin ensimmäinen Aasian matka sinulle koitti. Muistatko vuoden? 2009 oli ja menimme silloin puheenjohtaja Kenneth Grönroosin kanssa matkalle Nepaliin. Eli me menimme Nepalin pääkaupunkiin Kathmanduun ja tapasimme siellä sitten pastoreita, useita kymmeniä eri pastoreita, jotka suhtautuivat tämänkaltaiseen IRRTVn toteuttamaan suurkaupunkimissioon vähän skeptisesti. Miksi? He sanoivat, että meillä on täällä tulossa tällainen
laki, eli perustuslakiuudistus. Eli odotellaan ja katsellaan ihan rauhassa, että miten tämä perustuslaki menee. Meillä on täällä useita eri kansallisuuksia edustettuna, eli emme me halua nyt ottaa mitään kantaa vielä tässä vaiheessa. Ja olivat vähän skeptisiä siihen, että voisiko tämmöinen konsepti edes toimia siellä Nepalissa. No mutta kuitenkin se saatiin käyntiin sitten. Kyllä joo. Ja kun muistaa se, että Nepal on tällainen eristyksessä oleva valtio Himalajan vuoristossa, eristettynä jollain tavalla muusta maailmasta. Kovin hindulainen maa, sanovat itse nepalilaiset, että me olemme maailman hindulaisin maa ja hindulaisuus on syntynyt Nepalissa. Niin tällaisessa maassa voidaan kysyä, että voidaanko pitää tällaista kristillistä suurkaupunkimediamissiota. Sitähän ne pastorit myös Nepalissa kyselivät, että onko se mahdollista ylipäätänsä. Ja kyllä mullakin oli joitakin epäilyksiä, että missä laajuudessa se voisi onnistua. Ja kyllä se oli sellainen jännityskohta meillä kaikilla. No kuinka laaja tämä nyt sitten oli? Tässä on ruudun ääressä varmasti tai laitteen ääressä monia katsojia, jotka eivät tunne lainkaan koko suurkaupunkimissiokonseptia vielä. Miten se onnistui Katmandussa ja Nepalissa? Se oli kyllä ihme, että koko 28 miljoonainen väestö pääsi tietoisuuteen tästä missiosta, kun Nepal One, eli Ykkös TV-kanava koko maassa, otti ensin varovaisesti yhden koeohjelman mission sisällöstä, mutta kun maoistiterroristista kertova ohjelma kosketti niin laajasti ja palautteen määrä vyöryi puhelinkeskukseen, niin he halusivat ottaa jatkossa ja pyysivät uusia episodeja. Eli tämä missiohan näkyi siis pääkaupungissa Katmandussa, 5-6 miljoonaa ihmistä näki sen TV:n välityksellä, siellä oli radiokanavia, siellä oli ulkomainontaa, siellä oli lehtiä ja siellä oli tietenkin verkkosivut, jotka olivat myös koko tuon 30 päivän ajan käytössä 2010-11 joulun välipäivistä aina sinne tammikuun loppuun. No tämä Sissin tarina varmasti oli tämmöinen ovenavaaja. No olisi kyllä, olin keskustelussa mukana, jossa oli Nepalin Ylen edustajat ja sitten tietysti paikalliset hengelliset johtajat, missiotiimin media-asiantuntijat ja sitten minä siinä kuuntelijana. Niin muistan, kuinka Nepalin television edustajat siinä levittelivät käsiään, kun saivat tietää, että tässä nyt pyydetään eetteriaikaa, eli parasta katseluaikaa televisiossa Ykköskanavalla Yle, siis Nepalin Ylessä. Ja he kysyivät näin, että hetkinen, että me emme tiedä, keitä te olette, joka on luonnollista, mistä he tiesivät. Ei ole ollut yhteistyötä aikaisemmin. Me emme tiedä, keitä te olette, mitä te haluatte, ja me emme tiedä, haluammeko me sitä, mitä te haluatte. Eli tämä asetelma oli aika tämmöinen erikoinen. Mutta sitten kun he pyysivät pilotti, eli näyteohjelmaa, niin kuin Ari sanoi tuossa, niin pilottiohjelma oli juuri tällaista entisestä maolaisesta terroristijohtajasta, joka oli johtanut Nepalissa tätä terroristiarmeijaa. Ja hän oli tullut elämänsä suureen muutokseen, elämä oli muuttunut. Hänestä oli tullut ihmisiä rakastava mies. Hän kertoo siinä ohjelmassa, kuinka hän, mistä syystä hän katkeroitui. Hän kertoo, että Nepalin armeija tappoi minun, se oli minun äitini vai sisareni, kun se oli, mä en muista, mutta sitten myöskin hänen tätinsä raiskattiin ja hänet tapettiin. Ja hän sanoi, että mä täytyin niin suurella katkeruudella. Ja mä 20-vuotiaana nuorena miehenä mä hakeuduin sitten tähän armeijaan ja alokkaana tulin ja sitten nousin aivan sen nepalilaisen maolaisen terroristiarmeijan johtoon. Ja siinä hän sitten kertoo siinä ohjelmassa, joka on sitten niin kuin katseltavana siellä Nepalin TV:ssä, kertoo sen, että mutta tuli se päivä minun elämässäni, jolloin minusta, joka vihasin ihmisiä, halusin tappaa heitä, surmata heitä, musta tuli mies, joka en enää koskaan halua vahingoittaa yhtään ainutta ihmissielua. Ja se tapahtui sillä tavalla, että tuli päivä minun elämässäni, jolloin mä tapasin yhden miehen, joka muutti kaiken. Ja hänen nimensä on Jeesus Kristus. No tämä kokemus varmasti oli aika ravistava myös teille valkoihoisille, jotka sinne menitte ihan vieraan kulttuurin pariin. Minkälaisia muistoja, Ari, tästä matkasta, Katmanduun ensimmäisestä matkasta ja sitten myöhemmin, kun missio käynnistyi, niin mitkä jäivät päällimmäiseksi, jos ei nyt oteta sitten tuloksia, mission tuloksia huomioon, niin ihan tuommoiset kulttuuriset kokemukset, niin mitä jäi mieleen? Kyllähän siellä, kun liikkuu ja on sähkökatkuja 8 tuntia päivässä välillä pahimpaan aikaan ja sitten näkee sen köyhyyden, ihmiset ovat kaduilla, ei ole osoitteita. Siis se yhteiskunta on täysin toisenlainen. Puhutaan pääkaupungista, jossa on hiekkatiet
ja katuvalot eivät ole kaikilta osin päällä. Eli me menemme siis sellaiseen niin sanottuun menneeseen maailmaan, vähän niin kuin olisi mennyt jonnekin 50-luvun Suomeen johonkin takapajulaan, kun menee Nepalin pääkaupunkiin Katmanduun. Ja täälläkö pitäisi sitten tehdä missiota? Mm. Mutta kaikesta huolimatta, niin kun se missio sitten lähti liikkeelle, niin kyllä se vastakaiku oli käsittämätöntä. Kaikenlaiset ihmiset soittivat. Siellä tuli poliisi päällikköä, siellä tuli yliopiston rehtoria, siellä tuli mitä erilaisimpia yhteydenottoja juuri näitä mahdollisesti terroristin muutoskertomuksen kautta. Juuri tätä kohderyhmää olevat henkilöt soittivat ja pyysivät missiokirjaansa. Ja kun näitä yhteydenottoja rupesi tulemaan ei pelkästään Katmandusta, vaan koko Nepalista, Himalajan laaksosta, sieltä vuorilta ja sitten aina mentiin Intian rajoille saakka, että osa ihmisistä saattoi tulla Nepalin puolelle Intiasta, olivat katsoneet TV-ohjelmia, mutta eivät voineet tilata kirjaa, kun tämä puhelinnumero toimi pelkästään Nepalin puolella, niin he tulivat rajan toiselle puolelle ja soittivat ja saadakseen tämän kirjan. Ja vielä tämän mission jälkeen sitten näitä kirjoja on pyydetty valtavia määriä. Että kyllä se kaikki on, täytyy sanoa, suurta Jumalan ihmettä. No traditiot ja katukuva ja yleensä kansa ja ihmiset eroavat aika paljon, kyllä, vaikkapa nyt Keravan kadulla vastaan tulevista. Siellä on aikamoisia kasvomaalauksia. Tässä varmaan jotenkin näytämme ruutuunkin. Kyllä joo. Tilannehan on se, että kun tulee täältä ulkomailta, täältä lännestä sitten tällaiseen maahan kuten Nepal, niin kyllä siinä monia asioita pistää silmään. Yksi on tietysti hindujen tai hindulaisuuden temppelit ja uhrialtarit, joita on sitten vähän väliä, joiden ihmiset tuovat tällaisten kivikasojen tai kivipatsaiden eteen. Ja useimmiten nämä patsaat ovat tämmöisiä ihmeellisiä meidän silmissä. Ne ovat apinan, niissä on apinan pää, ihmisen keho, tai sitten elefantin pää ja ihmisen keho. Ja sitten sinne tuodaan ruokaa. Ja sinne tuodaan sitten jotain juomaa ja tuodaan kukkia näille tällaisille kivijumalille, niille uhrataan. Ja se on sellainen orjuuttava asia, että se ei ole tämmöinen juttu, että me mennään vaan niin kuin jouluna kirkkoon, vaan se on orjuuttava tapa, joka pitää toteuttaa ja suorittaa. Jos ei niin tee, niin tulee seurauksia elämässä. Ja sitten toinen asia, mikä jäi mieleen, oli se polttohautaus. Olimme siellä Katmandussa ja siellä joen rannalla, missä näitä polttohautauksia toteutettiin, niin siellä ihmiset, sitten tai vainajat, poltettiin. Tuhkat vietiin joen rantaan ja ne sitten levitettiin sinne jokeen ja toivotettiin niin kuin hyvää matkaa niin kuin paratiisiin tai nirvanaan. Sitten, ja mä kysyin sitten eräältä henkilöltä, paikalliselta, joka selitti mulle tätä asiaa. Mä sanoin hänelle, että ootko sä varma, että minne nämä tuhkat ovat menossa, niin hän sanoi, että ei nyt oikeastaan kukaan voi ollakaan varma. Että sitten hän alkoi selittämään sitä, että meidän tulisi 84 miljoonaa rukousta lausua elämän aikana, jotta me voisimme jollain tavalla niin kuin ansaita tällaisen taivaskelpoisuuden tai sellaisen niin kuin kelpoisuuden, että meistä ei synny sitten torakoita tai jotain murhaisia sitten seuraavassa elämässä. Mä kysyin häneltä, että oletko siitä varma, mitä tapahtuu, jos et sä yhtäkkiä osaakaan tai et pysty tai ehdi lausimaan 84 miljoonaa rukousta elämäsi aikana. No hän sanoi, että joo, niin siitä kukaan ei voi ollakaan varma. Tietysti siihen mä tarjosin hänelle sitä, että mutta tiedät, se on olemassa varma tapa olla varma siitä, että ihminen kuoleman jälkeen todella siis pääsee perille siis sinne, minne pitääkin päästä, eli taivaaseen. Aika hurjaa tekstiä. Nyt käydään katkolla. Hyvät katsojat, hetken kuluttua palaamme vielä Katmanduun maisemiin ja sitten menemme seuraavaksi Intiaan ja vähän muuallekin. Mutta nyt katkolle. Osallistu sinäkin IRR-TVn jo perinteiseksi muodostuneeseen Parempi elämä lapselle -joulukeräykseen. Ukrainan kärsivät pakolaislapset ja perheet tarvitsevat apuasi. Lahjoita Ukrainan lapsille joulumieli. Autamme Slavianskin, Mariupolin ja Shaterskin alueen seurakuntia. Välitämme lahjasi ukrainalaisten seurakuntien kautta. Lahjoitusvaroin hankimme muun muassa lääke- ja ruoka-apua 1000 pakolaisille. Avustamme turvakotia, jossa on 100 aikuista ja lasta. Sekä pikkuäitioperaatiota, joka kohdistuu äiteihin ja lapsiin. Tee lahjoitus osoitteessa parempielamalapselle.fi. Sinun rakkautesi on heidän ihmeensä. Kiitos lahjoituksestasi. Siis parempielamalapselle.fi.
Tervetuloa takaisin katkolta ja nyt sitten siirrymme tuonne Katmanduun uudelleen. Tuossa jäimme polttohautaukseen äsken. Haju taisi olla melkoinen, Hannu Haukka. No kyllä se on totta, että se kyllä on se pistävä haju, mikä tulee siitä koko operaatiosta, kun poltetaan näitä vainajia. Mutta se, mikä niin eniten jäi mieleen, oli kuitenkin se epätoivo, jossa ihmiset elävät. He uskovat sellaisen, johon he eivät oikeastaan todellisesti usko, eli ei luota. Ja tässä suhteessa, kun me puhumme kristillisestä lähetystyöstä, ja me tulemme sinne, me julistamme evankeliumia, joka on toivon sanoma, joka vuoden sata varmasti kertoo ihmisille, mitä häntä odottaa kuoleman jälkeen, niin silloin siinä herää myöskin ihmisiä toivoa, että on olemassa jokin, joka antaa selvän pasunan äänen heille myös. Ihmiset Katmandun missiossa, niin niitähän oli 40 000 hindua, jotka ottivat yhteyttä meidän missio puhelinkeskukseen sen kuukauden aikana. He eivät ensisijaisesti ja ensitilassa kyselleet, mikä on uskonto. He halusivat toivoa. He halusivat syyn, minkä vuoksi pitäisi elää. He halusivat vapautua riippuvuuksistansa, joihin he eivät olleet löytäneet vastauksia muualta. Tämä oli se syy, minkä tähden he ottivat yhteyden. Ja sitten seurakunnat sitten ottivat heidät huostaansa tai ottivat heihin yhteyttä. Ja näin sitten hoitivat tilannetta eteenpäin. Syy tuli selväksi, mutta Ari Talia, hyvin usein kuullaan täällä Suomessa ja miksei muuallakin länsimaissa ajatus siitä, että lähetystyö, kristillinen lähetystyö on kulttuurin vihollinen, eli sen vallitsevan kansallisen kulttuurin tuhoaja. Mitä sanot tällaiseen väitteeseen? Voisin sanoa, että tämä missio perustuu puhtaasti paikallisiin kertomuksiin. Eli me haluamme nimenomaan, että se paikallinen kulttuuri näkyy. Ja tuossa kuvassahan meillä näkyy hyvä esimerkki eräästä tällaisesta kertomuksen antajan tyypistä, eli sadhusta, niin kutsuttu pyhä mies, jota pidettiin kaikkein pyhimpänä hindulaisessa uskonnossa. Hän kertoo siitä, kuinka hän ei kuitenkaan ollut saavuttanut koko pyhyyttä, vaan olikin löytänyt kristinuskon kautta muutoksen elämäänsä. Mutta tämä kampanja sinänsä ottaa huomioon erilaiset taustat, vähemmistöt, kulttuurin, että siellä ei tuoda länsimaisia kasvoja. Niitä ei näy missään näissä kampanjoissa mukana, vaan me haluamme nimenomaan omistajuuden antaa mahdollisimman hyvin paikallisille. Ja pitää kysyä myöskin, että mistä kulttuurista on kysymys. Kansallispuku on kulttuuri, kansallishymni on kulttuuri, kansallislaulut ovat kulttuuria. Mutta epäjumalien palvonta, jossa pelätään henkensä edestä, onko se kulttuuria, onko pelko kulttuuria, onko orjuus, onko riippuvuus kulttuuria, siihen täytyy vastata, että rehellisyyden nimissä se ei ole kulttuuria. Ja siitä pitää vapautua ja siihen tarjoaa lääkkeet Jumalan sana. Tässä varmaan on katsojien joukossa sellaisia, jotka kysyvät, että no, miksi tätä tehdään, hyvin olet perustellut, mutta miksi? Meidän lähtökohta on se, että koska Jumala on niin maailmaa rakastanut, myöskin meitä on rakastanut, ja me koemme omassa elämässämme Jumalan rakkauden, niin me haluamme myöskin kertoa tämän Jumalan suuren rakkaustarinan myöskin toisille ihmisille, niin kuin Kristus on käskenyt, menkää kaikkeen maailmaan, saarnatkaa evankeliumin hyvä sanoma, ilosanoma kaikille kansoille, myös Himalajan vuoristossa nepalilaisille. No IRTV on yleiskristillinen mediatalo, jonka tämä ohjelma myöskin on nyt tässä tarjolla, niin kuka nyt sitten voi osallistua Suomesta tällaiseen missioon? Minkälaiset kirkot ja seurakunnat, kuka tämän konseptin omistaa? Kyllä Suomesta on kaikenlaisista taustoista meidänkin työmme tukijoita, jos ajatellaan luterilaista kirkkoa, sieltä on monia ihmisiä, joilla on samantyyppinen lähetyskutsumus ja näky, mitä meillä muilla kristillisistä seurakunnista tulevilla, eli siellä on helluntalaisia, on baptisteja, metodisteja, vapaakirkollisia uusista seurakunnista. Oikeastaan se, mitä Hannu tässä juuri kertoi, miksi me teemme, tämä missio yhdistää kaikkia kristittyjä, jos he haluavat olla uskollisia Jeesuksen itsensä antamalle kutsulle. Eli tämä ei, niin kuin monesti monet erilaiset hankkeet saattavat jakaa kristittyjä, mutta tämä lähetyskäsky, se yhdistää kristittyjä ja myöskin siellä paikallisesti, jos puhutaan vaikka tuosta Nepalista, siellä oli 400 eri seurakuntaa. Ja erään kerran satuin sitten olemaan paikalla tässä tällaisessa rukoustilanteessa, jossa ihmettelin, että kuinkahan nämä kaikki rukoilevat täällä yhdessä, eikä kukaan kysele, mistä seurakunnasta olen. Sitten aloin tiedustelemaan, mistä he ovat, niin siellä oli luterilaisten perustamia, oli baptisteen, mutta jollakin tavalla he kaikki kokivat, että tämä kristinuskon ydinsanoma tässä missiossa yhdistää, ja he eivät halunneet
tehdä sitä jaottelua itsekään siellä siinä missiossa mukana olevina. No siirrytään Intiaan. Mumbai oli suuri kaupunki, yksi suurimpia maailmassa. Joo. Siellä oli lukuisa määrä kirkkoja, seurakuntia, näin on raportoitu. Mm. Kuinka monta? No siellä oli 1700 seurakuntaa mukana. Tarkoittaa, että olivat allekirjoittaneet tällaisen julkilausuman, jossa he tukevat tätä missiota. Ja tietysti sadat, oliko se 900 seurakuntaa, sitten oli aktiivisemmin mukana tässä suurkaupunki jätti megakaupunkimissiossa. Ja täällä Mumbaissahan asuu 22 miljoonaa ihmistä. Se oli tämän lähetysjärjestön ehkä suurin haaste tähän päivään mennessä. Miten onnistui? No siellä tuli, oliko se 260 000 puhelinsoittoa myöskin kaupunkilaisilta. Ja Mumbaihan on tämmöinen kosmopoliittinen kaupunki. Se on Intian kulttuuri- ja finanssikeskus. Hyvin merkittävä kaupunki koko Intiassa. Ja siellä me painatimme, oliko se 350 000 neliväristä, 150 sivuista missiokirjaa sitten seurakuntien käyttöön, koska he sitten kohtasivat nämä ihmiset, jotka olivat soittaneet missiokeskukseen ja halusivat tutustua näihin muutostarinoihin, jotka oli kirjattu siihen kirjaan. Ja sitten myöskin samassa kirjassa oli ohjeita siihen, miten voi aloittaa uudenlaisen elämän myöskin Jumalan seurassa. No tässä nyt muistellaan vähän, niin mikä oli Intian ensimmäinen missiokaupunki? Se oli Chennai. Chennai on vanhalta nimeltään Madras, brittiläisen imperiumin aikana nykyisin Chennai. Ja siellä oli myöskin noin 9 miljoonaa tai asui 9 miljoonaa ihmistä. Se oli meillä aika suuri arvoitus, koska me emme tienneet, miten Intiassa suhtaudutaan tällaiseen suureen megakaupunkimediamissioon. Se meni hyvin. Ja nyt sitten on tehty Intiassa tähän saakka kuinka monta? No sitten sen jälkeen tuli Hyderabad, joka on myös suuri IT-keskus Intiassa. Ja sen jälkeen, kuten mainitsimme, tuli Mumbai, joka on ehkä Intian suurin kaupunki. Ja nyt sitten on vuorossa Bangalore. Niin Jari, sinä olet lähdössä Bangaloreen ihan tämän kuvauksen jälkeen. Työkalut hioutuvat eri missioiden yhteydessä, tiedän sen. Siitä on ollut puhetta ennen tämän kuvauksen alkamista. Täältä Suomesta voidaan itse asiassa online-tilassa seurata puheluiden määrää ja vastaamattomien puheluiden määrää, kirjatilauksia ja erilaisia asioita. Miltä näyttää Bangaloren tilanne tällä hetkellä kontaktien suhteen? Kyllä se on ollut ennätyksellisen suurta. Jos ajatellaan, nyt on 14 kokonaista päivää missio ollut käynnissä, 61 000 puhelua, eilen ennätykselliset 9700 yhteydenottoa, josta me yhdessä paikallisten tällaisessa sosiaalisen median ryhmässä iloitsimme suuresti ja olimme hyvin kiitollisia. Toki siellä oli 3 lehtimainosta, yksi koko sivun tällainen avattava kansikuva, iso mainos, joka sitten ruokki paljon näitä yhteydenottoja. Eli kyllä siellä todella on nyt seurattu viime päivät tarkasti, mitkä storit, eli muutoskertomukset, puhuttelevat bangalorelaisia, ja on laitettu näitä muutoskertomuksia sitten TV-ohjelmiin, ja samoin myöskin katsottu, mitkä lehdet ruokkivat eniten näitä tilauksia, ja kyllä tämä missio, jos se jatkuu tämän saman suuntaisena, niin me tulemme kyllä menemään pitkälti yli 120 000 tilauksen. Niin Hannu Haukka, sinä olit itse asiassa tuolla lehtitalossa suunnittelemassa tätä kampanjaa ja olit tämmöinen moderni, niin kuin itse sanoit kerran, lähetyssaarnaaja. Kyllä. Opastit näitä taittajia ja graafikoita. Joo. Ja pidät nyt jossakin kuvassa näin tuossa jossakin julkaisussa Hindu-lehteä, jossa on koko sivun mainos. Millä tuntuu? Niin sikäläinen Hesari on The Hindu-niminen lehti ja tosiaan olen joutunut olemaan kokemuksen niin kuin vuoksi mukana sitten ihan lehtitoimituksissa ja kädestä pitäen ohjannut näitä toimittajia, graafikkoja siellä, miten näitä missiomainoksia tehdään, mitä värikoodia käytetään ja mihin sijoitetaan, sommitellaan ihmisten kasvot ja tekstit ja minkälaisia otsikoita käytetään ynnä muuta. Se on oma taiteen lajinsa ja se vaatii tietysti tämmöistä kokemusta, ja kun meillähän on nyt 77 kaupunkia tuossa takanapäin, niin sitä kokemustakin sitten on kertynyt. Mutta se on todella lähetyssaarnaajan, tämän päivän nykyisen sukupolven lähetyssaarnaajan hommia, kun me laskemme, että nämä lehdet tavoittavat 1, 2, 3, jopa 4 miljoonaa ihmistä, niin sä olet luomassa tuotteen ja ilmoituksen ja storin sinne lehden sivuille, jota lukee mahdollisesti useita miljoonia ihmisiä.
Ja silloin, jos lasket, kuinka monta ihmistä saattaa tulla kirkkoon, sanotaan sunnuntai-aamuna ulkopuolista ihmistä, niin silloin huomaat, mikä valtava ero sillä on, että puhutaan muutamalle ihmiselle, jotka tulevat kirkkoon sunnuntai-aamuna, tai sitten puhutaan miljoonilla, jotka omassa kodissansa ottavat sanomalehden käteen ja alkavat lukemaan muutostarinoita. Tässä on vielä ehkä noin reilu minuutti aikaa vedota katsojaa. Mitä haluaisit sanoa? Miksi tämä ohjelma yleensä tehtiin, raportoitiin Intiasta ja Katmandusta? No, ensinnäkin siitä syystä, että me kertoisimme, kuinka tärkeä rooli Suomella on kristillisenä maana, ainakin tähän asti kristillisenä maana. Tärkeä rooli meillä on lähetystyössä myöskin tänä päivänä. Meidät tunnetaan suomalaisina ja on tunnettu vuosikymmenien aikana maana, joka lähettää lähetyssaarnaajia tästä maasta toisiin maihin, Aasiaan, Afrikaan, Etelä-Amerikkaan, eri mantereille, kertomaan evankeliumin ilosanoman toisille ihmisille, että heidän elämänsä voisi muuttua jo tässä ajassa ja myöskin saisivat sitten lupauksen sitten tulevasta myös tämän elämän jälkeen. Se on se ensimmäinen syy, minkä tähden me teemme sitä. Mutta niin kuin sanottiin tässä ohjelmassa aikaisemminkin, niin kyllä siis pohjimmiltaan meidän motivaatiomme on rakkaus. Koska me itse tiedämme, mitä merkitsee Jumalan rakkaus, joka ilmestyi hänen pojassaan Kristuksessa. Me haluamme kertoa myöskin siitä sitten eteenpäin. Ja se on, niin kuin on joskus sanottu, maailman suurin rakkaustarina on evankeliumi. Ari-Talia, viimeiset ajatukset ennen kuin ruutu sulkeutuu. Kyllä nämä suurkaupunkimissiot ovat pelastaneet kymmeniä, ellei satoja itsemurhakandidaatteja myöskin. Eli se on iso asia. Ja jo tällä hetkellä Bangaloressa olemme saaneet kuulla, kuinka moni ihminen, epätoivoinen ihminen, joka on miettinyt elämänsä kulkua, on tullut siihen tulokseen, että se ei olekaan tässä. Että minä haluan sittenkin vielä soittaa tuohon puhelinkeskukseen ja kokea elämässäni muutoksen, mistä siinä puhutaan. Ja tämä rohkaisee meitä jatkamaan. Hyvät herrat, minä kiitän teitä tästä haastattelusta ja viikon päästä jälleen Itä-raportti uudelleen. Ja hyvät katsojat, kiitos myös teille mukanaolosta ja oikein hyvää jatkoa Alfa TV-kanavalla kaikkien ohjelmien parissa.